Minskin uutta Zhizhovka-areenaa testaavat jo paikalliset juniorit ja muuallakin alkaa olla valmista. Liput on myyty lähes loppuun ja tiedotusrajoituksetkin on poistettu. Кто вам может запретить сделать другие какие-то сюжеты, которые вас, будут интересовать? Вам же никто не сможет запретить с людьми разговаривать. Kisoja varten on rakennettu muun muassa 2 monitoimiareenaa ja 13 uutta hotellia. Ja töiden edetessä on hiipunut maan kisaisännyyden arvostelu. Näitä Minskin kisoja ei halua boikotoida edes tämän maan heikkona pidetty oppositio. Päinvastoin se näkee näissä kisoissa mahdollisuuden parantaa maan ihmisoikeustilannetta. Euroopan viimeisenä diktatuurina pidetylle Valko-Venäjälle kisat ovat keino muuttaa ulkomaailman käsityksiä. Mutta maan ahtaalla oleva oppositio haluaa maailman näkevän komean kuoren läpi. Получается, внешне это красивое здание, колонны, все чисто, аккуратно, а внутри тюрьма. Maan turvallisuuspoliisin talo on oppositiolle tuttu paikka. Aktivisteja on vangittu, pahoinpidelty, siepattu ja tapettu. Parhaillaan vankilassa istuu 10 aktivistia. Об этом не знает большинство жителей в Европе. Не знают ни в Германии, ни в Польше, ни в Финляндии, ни в Швеции. Об этом не знает и большинство белорусов. Oppositio on yrittänyt käyttää kisoja hyväkseen. Se kutsuu kisojen seuraajat ympäri maailman kampanjaan, jolla painostetaan maan presidentti Alexander Lukashenka vapauttamaan poliittiset vangit ennen kisoja, aivan niin kuin Venäjän presidentti Putin teki ennen Sotsin olympialaisia. То есть некоторых своих оппонентов он отпустил на волю. Я думаю, что во многом поведение авторитарных правителей, они схожи. Поэтому некий шанс маленький есть. И за этот маленький шанс мы будем бороться. Opposition mukaan vapautus olisi varma keino saada Valko-Venäjälle myönteistä julkisuutta. Если есть политзаключенные, это уже не есть праздник. Juhlahummua vähentää sekin, että kisoista on tulossa kaikkien aikojen kalleimmat maassa, jonka talousvaikeudet pahenevat koko ajan ja jonka kansallislaji ei suinkaan ole jääkiekko, vaan jalkapallo. Да, поверните. Поворачивайте. Да. Это очень хорошая идея. И обратно.